Moro YouTubessa Huliganen tässä. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään lähdetään Tampereelle seuraamaan SG7 ottelutapahtumaa. Tervetuloa seurattaa videota. Kato loppuun asti ja tilaa kanava. Peace. Joo, nyt väsytyksen tunne kyllä hävisi heti aamulla niin. Ei väsyttänyt yhtään. Nyt vähän silleen jänskättää. Ja ihan vitsi odottavasti mielet. Nyt ei höpistä liikaa, tää mene vittuiluks tää video. Nyt on vielä viimeiset pakkaukset ja sitten on matka kohti Tamperetta. #mestoille saavuttu. Kohta lähtee juna. Tampere kutsuu meitä turisteja. Ootaks sä tätä reissua, Antoni? Ei me yhtään. No, entä Eet? Mie ootan kyllä erittäin paljon, että tuosta Nurmon kautta Raasepariin. Entä Ronja, onko odotukset tästä reissusta? Minkälaiset? Häh? Siis... Mä kuvaan itse, hei mä kuvaan itteeni, niin sano, mitkä miettii tästä reissusta, Ronja? Joo, sillä on kivaa. Sä ottiin tähän junaan. Tässä on me ja meidän joukkue. Minä, me, jokerit. Mikä mulla estää? Ollaan Tampereelle saavuttu ja täällä pitäisi vielä osaa suunnistaa kämpille. Oli tylsä junamatka. Mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Ainakin kelihölli, jos ei muu varmaan 20 astetta lämmintä. Pikku suunnistus tässä. Mennään hakee ruokaa. Ford, Burger King. Mitä sä tilasit? Tällainen tilaus. Huomenna tulee sairaspäivä. Kannattaa pysyä tässä videolla. Tulee Pompe tulee ja Heo tulee ehkä videolla ja näin. Nyt lähdetään tästä kämpille safkaamaan Anttonen näitten kämpille. Ja sitten siitä Ratina kattoo mediapunteri. Tää äijää kyllä osaa ajaa rydelää tuossa samaan aikaan BK-tilastoja. Tältä näin. Tää on varmaan muovi. Ihan kahvat jää käteen saa. Yeah. Hey, what's up, Tyler? What's the day? Did you see the game? Oliks appit mavulla, Antoni? Oli erittäin hyvä. Oliko meillä appit? Meillä oli. Kyllä vitun meillä. Vaikka oli vähän tuossa toimituksessa oli ongelmia. Turpa kiinni! Oli vähän ongelmia. soittaa. Joo, Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Äijä alkaa huutamaan kiroilemaan, kun vittu BK-pussi menee paskaksi. No varmaan kun ruuatti. Se on Huliganen mä matan. Matka. Lähtiin tuosta Anttonin ja Ronian kämpiltä tonne Ratinaan kahtoo mediapuntaria ja siitä sitten varmaan lähdetään meidän kämpille Lielahteen. Tännehän tosiaan urheilemaan lähetty, niin me ei kävellä vittu mihinkään muuta kuin lähimmälle rydelle aina. Että siihen puoleen. This is a bike lane! En tiedä, ollaan Tampereella ja kohta alkaa toi show-puntari tuolla ja meitsi on ihan valmis Suomessa ja mun muuta sanotus. Yeah. Tsemppimat. Tuossa nähtiin justiinsa Maga. On kyllä pirun iso äijä ja kyllähän siinä niin tulee käymään, ei niinku, vaikka näin se just, niin kyllähän Maga tuon vittu syö ton Pirttikankaan, ei siinä oo mitään niinku toista sanoa. Aggressiivinen nuori äijä ja iso kuin mikään, niin ei mitään. Nyt lähdetään hunttaan lisää äijä. No niin, nyt tuli toinen ottelija tähän videolle ja mikä nimi on? Mitä miettii, että sulla on tulevasta matsista? Ei kommentteja. Ei mitään. Kyllä Rookeri kylällä ja Tsemppimatsi. kyllä se sit. Ei mitään oikeesti. Tsemppiä. No niin, tuli uusi vieras videolle. Mikä on nimi? Jaakko Daubakka. Mitä mieltä sä oot ASG7 ottelutapahtumasta? No onhan tää aika hieno ja kohta Ratina täynnä jengiä kattoo show-puntariin, niin kyllä tää mulle kelpaa. Mikä sun lempiottelupari on Kyllä se on toi keskisarjan mestaruusottelu Olli Santalahti ja sen Refi Alho. Se on kova. Kumpi vie? Totta kai Olli. Ja sit ottelee Brian Aspergrenia vastaan syksyllä. Ja sitten vie Brian. Sit vielä Brian. Totta kai. Ei mitään, kiitti videolla. Kiitti.
Moro, ketä te ootte? Mä oon Sani. Mä oon Meija. Miten Sani sun huominen matsi tulee päättymään? Kattokaa niin näin. Eli kaikki kattoo ja mistä näkee live-lähetyksen? Joo, just sieltä. Joo. Ei mitään. Tsemppii matseihin. Kiitos paljon. Ja sultakin tsemppii reenaamiseen. Kiitos. No niin, moro YouTube. Joo, mä Hello tässä näin. Mitkä miettii asket 7 illasta? No silleen totta kai mietin, että mä olisin ite nyt varsinkin kun tulee tänne paikan päälle mennä mediapuntarin juttu ja sitten tietää millainen Nokia Arena on kun mä kävin kattoo sitä, niin kyllä harmittaa, ettei pääse ottelemaan ite. Toki en oo saanut otella vapaa-ottelua, niin se ei niin paljon harmita. Kyllä on ihan kiva olla tälleen katsojaroolissakin. Tai no mä en oo ihan pelkästään katsojaroolissa, kun mä oon siellä huomenna myös niinku studioasiantuntija, eli vähän niinku hommissa. Kyllä mä odotan innolla, Tampere on hieno. On. Ei mitään kivaa tavata äijän kanssa. Se on sulla hieno huppari. Kiitos paljon. Ja täällä mä ja Appa. Yes Sama. sir, nyt mennään puntarille. Ja. Nopeasti. Käsiä yhteen, Ratina Kauppakeskus. Huomenna historiallinen kamppailuilta Nokia Areenalla. Aika hiljaista on. Huomenna sitten virallinen ottelu paino 61 vaihtunut Toni Valtoseen, niin mitä mietteitä? Puuttumaan uusinta ottelu viime Ice Gatesista, silloin tarvittiin ekstra erä. Nyt nyrkkeillään 7 kiloa. Andre! Oli ihan vitun sairasta mediapuntari. Nyt jätetään vielä jotain ottelijoita, jos pääsis näkee niitä läheltä ja nää jotain muutamat haastattelut vielä. Mä näkis vaikka Urho Siiraa täällä jossakin, niin olisi kova. Se on ainakin Valkoisen Rasmus. Ei mun muuta oikein tähän väliin. Pysy videolla ja pistä kommenttia Vike tähän näin. Meistä tulee ihan vitu iso riita äsken. Päästiin syömään, oli vitun kova nälkä ja näin. Oli ihan vitsi hyvä tuo puntari. Mitä mieltä Anttono puntarista? Oli ohistava, kun oli niin paljon. Joo, ei mitään, nyt safkataan vetää ruokaa naamariin ja sitten vihdoin kämpälle. Safkaamassa käytiin Raksissa. Mut vittu vihdoin päästään kämpille. Ja mun muuta tässä täys. We go no. Huligani MM ollaan täällä. Seuraavan agendana lähdetään rydettämään Lialahteen kämpille Eetu Dammertin kanssa. IG toho. Vihdoinkin Lialahteen saavuttu. Vasta aika kiiveä näitä ja sitten vittu vihdoin kämpille. Nähtiin just Stepa ja noin Pomppe vielä. Juteltiin niitten kanssa vielä tässä äsken ja Voi hitto. näin. Ja mitä Eetutta vielä omenot. Tässä oli eka kuvauspäivä, huomenna on pääpäivä. Nyt untapalloa ja aamulla tulee kova haastattelu. Ja mitä, moro. Hyvää huomenta YouTube. D2 starttaa nyt. Tähän tulee kohta Pomppe. Pompen kanssa vääntää hyvää materiaalia teille katsojille ja... Niin. Kohta näette, tulee ihan vitsi hyvää kontenttia. Espoon vahvistus videolle mukaan ja mikä sun nimi on, kerro vaan ihan rohkeasti. Pomppe, eli Miko Summonen. Ja jengihän ihmettelee, että missä Pomppe tulee. Niin se tulee siitä, että mulla on iso sisko. Mun äiti sanoi, että hei, että voi kullannuppu, ja että piti mua tälleen sylissä. Ja sit mun sisko tuli siihen, että ei se mikä kullannuppu, että se on Pomppe. Ja siis oltiin ihan pieniä. Ja siitä se sit lähti ja sit se on ollut se nimi. Että siitä se niinku ihmettelee, että mikä hito Pomppe, jos oikein nimi on Miko. Joo, mullakin. Joo, mulla on itse asiassa tähän yksi kyssäri äijälle. Mä luulin, että tää Huligani MMA on joku tämmönen roadman juttu. Mä vähän pelotti se nimi aluksi, et ei hitto, et eikä tää joku roadman. Et mä haluan, tohon oli sympaattinen tarina, että ei oo tapana mitenkään ketään
satuttaa tai näin muuta kuin kehässä. Se on niinku se nicknamein tarkoitus. Sulta, että kauan sä oot tehnyt YouTube-video? 5 kuukautta nyt kuvailuvideoita. Että tossa... Vitsi, mitä mä vaan ajattelisin varmaan? Niin varmaan 7 kuukautta. Joo. Joku semmonen, että me ollaan molemmat aloittavia. Olla. Aloittavia tähtiä. No toivottavasti. Silloin niinku oikeesti esikuuna. Pidän kyllä vieläkin niinku ottelun kannalta niinku, mutta niinku vielä nuorempana aloittaa sen, että sitten kun musta kuullaan vielä Suomen vapaa-otteluskeneessä, niin mulla on valmiiksi oma brändi, missä porukka mut tuntee. Se minkä takia mä niinku teen tätä. Ja tässä olisi niinku tarkoitus just kehittää itseä ottelijana ja sitten niitä niinku kehittää omaa ulostuloa just näitä videoita. Niin tuntuu, että se on aika tärkeää, että jos haluaa ottelijaksi nykyaikana, että on just se brändi siinä ulkopuolella. Ainakin mitä on seurannut vierestä. Niin. Nykyään ihan, no esimerkiksi Niko Aikonen, niin sillä ei mitenkään hirveä tuo somenäkyvyys on ollut. Ennen kuin sen jälkeen, koska sitten se vasta toi niinku sitä esille sitä asiaa somen kautta. Nykypäivänä oikeesti se on vaan karu fakta, että vaikka sä olisit kuinka hyvä ottelija, mutta sulla ei ole minkälaista brändiä, niin se on aika niinku hankala päästä niinku promoottoreiden niinku tunnetuksi ottelijaksi. Et se on niinku... Ihan täysin samaa mieltä. Varsinkin just se raha. Että enemmän rahaa ja pystyy tehdä mitä. Kysytään Pompelta, että mikä sun lempi tai niinku odotetuin matsi on tuossa Ice Cageissa nyt tänä iltana? Kyllä mä venään sitä Vavanin ja Korventausta ottelua. Mähän on ihan puhdas fani. Mut kyllä mä tykkään, kun siellä vähän vaihdellaan iskuja. Se on mun mielestä viihdyttävää. Kyllä sitä mä odotan eniten, että mä veikkaan, että siitä tulee aika tulinen ottelu. Ja Vavan sen vie. Se toivottavasti. Ei olekin niin. Vitsi, kun mä en edes muista kumpi se voitti viimeksi. Se oli Korventaus voitti. Se oli extra erässä. Okei. Mitkä on niinku nyt? Nyrkkely, pro-nyrkkely. Okei, ja mitkä on viimeksi? Olisiko ollut kickbox? Okei. Mutta mä ite siitä Niko Korventauksesta ihan pelleää ja ihan pelleää. Kuittaili sille eilen, mutta näytin ei leikihuppari tälleen, kun tuli siihen punterille. Sitten se kattoo näin ja näyttää näin. Tosi hyviä tyyppejä ja oikeesti ottelut ja saa enemmän rahaa, niin mä ajattelen sen ehkä niinku, se on vähän niinku sitä showta. Se niinku... Mitä mieltä sä oot Rike? Meidän Matias vastassa, et en mä tiedä. Mä en kato, mä oon ihan harrastelija, niin mä en osaa tolleen niinku... Mä veikkaan, että tulee viihdyttävä matsi. Tulee, mutta se on oikeesti just kehueille Rike, kun näin sen siinä, että... Ja sitten vitsaille, että pitäisikö ottaa joskus matsi. Sitä matsia odotellessa, eikö niin? Joo, kyllä. Se on kova äijä oikeesti paini. Mulla on Jyväskylässä, kun mä reenaan. Muuten äijä englannin niin täältä kehittynyt. Hyvä kysymys. Tosi hyvä kysymys. Se on vähän paljon nyt puhunut, mutta kyllä mä aina semmoisen Ahmed ja Sossin kanssa meidän salille jutellaan englantiin. Niin kyllä se vähän on. Kyllä Antti merkattu sinne. Antti Lauronen. Niin se oli meidän kuuluttaja. Kakkosottelupari Antti Lauronen vastaan Anton Väisänen. Ja mä toivon Laurosta. Joo, kyllä mulle silleen, että kyllä mä veikkaan, että Lauronen vievät Jasir Uijar Pro MMA. Säännön vastaan Matias Tuokkola. Amatööri vapaari. No mä toivon Matias. Matias on meidän miehiä. Niin. Kyllä mä veikkaan siltä, että Rike niin kova se on oikeesti paini, että kyllä varmaan tuolla Matiaksellakin niin on aseita painissa, mutta en mä usko, että kellään Suomessa on oikeesti niin. Mäntykivi vastaan, miten tuolla laustaa, Marsin Jablonski. Kyllä Aleksit on vielä. Mä toivon kanssa Aleksin. Viimeinen ja niinku pääottelu. Makvan Amir Khan vastaan Joni Stagala Takala. Ei vitsi, en mä niinku... Mahdollisuus, että oikeesti Stagala voittaa tyrmäyksellä. Mun mielestä siinä on pieni mahdollisuus. Sarjat. Eikö se ole vapaa painsarja? Joo, taitaa olla. Joo, niin kyllä musta tuntuu oikeesti, että Stagalalla on hyvä, silti Makvanilla on kova kokemus. On sen tosi tylsää. Mä toivon hyvää ottelua. Oliko tässä nyt kaikki? Ja seuraavaksi nähdään, kun me lähdetään vetää kotipizzasta kanakotsanet. Ei mitään, mutta kiitti. Saatiin nyt äsken tuossa purkkiin kuvailtu ton Pompen kanssa
On kyllä erittäin mukava äijä ja se on hyviä vinkkejä elämän ja videoiden kuvaamiseen. Seuraavaksi agendana olisi lähteä tuohon keskustaan ja siitä syömään ja siitä kohti Nokia Areenaa viikonlopun ja videon päätapahtumaan. On siistiä, että nyt te tilaisitte kanava ja pistää sitten liken tähän videolle ja kattokaa tämä video loppuun asti. Olisi tosi kiitollinen, koska tämä on aika ja kaikki mitä mä tähän videoon käyttänyt, niin on tosi iso panostus. Kiitos. Tultiin tähän bussiin, oli vähän säätämistä tää kanssa. Lähdettiin rydeillä pommittaa, mutta ei jaksanut, kun alkoi sataa, niin saatiin bussihomma hoidettu. Antun laivassa myös. Nyt nopea kotsuna ja sitten lähdetään hallille. We are going to Ice Skates CVn ottelutapahtuma. Vitsi, me ollaan ihan vitsin paineessa, meikä ainakin on. Ronio, mitkä mietteet? Kivaa. Mitkä mietteet? Hyvät. Vai sieltä niin. Ei vitsi meikä jännittää. Tulee hyvä klippi. Peace! Nyt lähettiin. Vähän oikeesti jännittää kyllä, minkälainen tapahtuma se on. Lähdetään hyvillä mielin sinne kaikki. Ei stressata turhia, tehdään teille hyvää materiaalia. Siellä on kiva varmaan. Siellä on varmasti kiva. Täällä on Ice 7. Jee. Me tullaan. Vittu meikä on oikeesti hypeessä. Nyt tulee mukava. Kuvailen varmaan nyt aika paljon tästä illasta ja näin. Ei mun muuta. Nyt pidetään vaan hauskaa iltaa äijin kanssa. Joo, nyt Nokia Areena saavuttu. Nyt enää pitää löytää paikat. Oh shit! Vittu mikä paikka! Vittu mitkä paikka! Päästiin tohon ihan lähelle mistä ne kävelee kaikki ottelijat sisään. Kyllä vitsi on oikein sairaat paikat. Ei voi muuta kuin nyt nauttia vaan koko ilta. Nyt nautitaan. Kuka meillä on täällä tänään haastattelussa? Antti Laura. Mitkä mietteet tänään matsista? Hyvät fiilikset. Tosi hyvin valmistauduttu. Nyt se on vaan suorittamisen aika ja on todella varmasti voitossa ja todella itsevarma tähän otteluun. Hyvä kuulla, ei mitään tsemppiä matsiin. Se oli äsken Maga ja Pirttikankaan matsi. Mitkä mietteet matsista äijällä? Joo, hyvä matsi. Oli kyllä, vähän teki likaisen Maga, tykkää sekaa silmää sit tyrmäs, mutta näin tulee. On ollut hyvä tapahtuma muutenkin ja kohta pääottelu vai ei enää.
kaikin tuomariäänin. Punaisen kulmauksen Bambon Mr. Finland Amir Kari. Oli kyllä sairas tapahtuma. Nyt käydään safkaa ja sitten kämpille. Ei mitään. Vähän jäi piippuun tuo pääottelu ja äänikin pois. Sieltä kuulostaakin. Kello on 3 yöllä. Vihdoinkin saadut kämpille. Pikku sidequesti vettiin Rydellä. Keskustasta tänne, että niin. En ole humalassa, väsyttää vaan niin paljon. Ja ei saata käyttää kontrollisia maalaisuutta, niin noita julkisia täällä. Niin. Oltiin ainakin Leksan kanssa yhteiskuvassa ja muuta ja nähtiin se tuuli siinä Leksa kainalossa. Niin. Ei mitään. Hyvää yötä YouTube. Huomenna viikon puolittainen kuvauspäivästä editty perään ääneen. Kiitti kun olet ollut tähän asti videossa. Musta tykätä ja seurata tätä kanavaa. Se on peace out. Hyvää huomenta YouTube. Kiitti kun katsotte videon tänne asti. Jätä tykkäsi seurata tätä kanavaa. Se oli Ulikonen tässä.